nostaa esiin, niin nyt joutuu pistämään sitä leijonapaitakin aika paljon peliin. Avaussyöttö, jolla päästään sitten kuitenkin tuonne hyökkäysalueelle syvälle sisään. Ja tässä on suomalaisen kokoonpano, Pärssisen kokoonpano jälleen, ja sitten kiekko repussa ensimmäistä kertaa. Näin tämä nuori kolmikko lyö kiekon häkkiin, ja Suomi siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Se tulee kuin salama kirkkaalta taivalta. Merellä jälleen, sitten Pesonen, sieltä tulee sitten jo Pärssinen kentälle ja Pärssinen pyöräyttää itsensä vapaaseen paikkaan, tarjoaa loistavaa sinne kohtaan. Mikä maali, näin iskee Leijonat 2-0 ja nuori osasto näyttää mallia. Sitten Saarijärven hyvä harhautuslaukaus, kiekko tuttuun tapaan hyökkäysalueelle ja sitten nopeasti Teräväiseltä tuonne pakidelle. Teräväisen paikka on siinä keskustassa ja Teräväinen kovan luokan maalitekijä nostaa! Mutta niin kuin tämäkin kertoo jälleen siitä, niin kyllä Ranska, siellä on mieletön määrä miehiä, niin paljon kuin vaan laki sallii. Lehtosen vuoro seuraavana, sitten tulee maali, kyllä, sitten tulee Eeli Tolvasen kavennusmaali, joten Suomi kaventaa 2-3. 35 sekuntia jäljellä. Ranska on aivan seisovilla jaloilla siellä, mutta se riittää, jos se kestää tämän. Ja sieltä haetaan sitten seuraava paikka, tuosta se tulee sitten. Ranska on kyllä todella puuduksissa, mutta kestääkö se tämän Suomen vyöryn? Sitten on Pärssinen vuoro seuraavana! Ja siellä on! Juuso Pärssinen uittaa jatkoajalla 3-2 Suomelle! Ja kun roikkua joutuu lyömään, niin siihen Suomi iskee kahdella välittömästi kiinni ja viivalla on paikkaa. Ja sitten tullaan seuraavaan tilanteeseen ja sitten haetaan, jo siellä on jo ruotsalaispelaajia pitkin ja poikin ja siellä on! Kyllä! Näin se menee! Suomalaiset pakit ottavat nyt vahvasti osaa myöskin pelin Erholtz ja sitten Pesonen liukuu maalennustolista, tulee Lehtosen veto ja sitten menee näin numero 1 Suomelle. Ja sitten Teräväinen viivalla, Lehtonen on siinä aivan rinnalla, Lehtonen uudestaan Teräväisen, nyt menee vähän kikkailuksi jo ja nyt sitten nopeasti jälleen tuo Lehtoselle, Lehtonen paukuttaa ja 2-0. Ja Puistolan hyvä avaus keskialueelle ja sitten Saarijärvi yksin läpi ja noin! Kyllä toimii! Teräväinen, joka tekee valtavan määrän töitä ja tarjoaa tuohon Tolvaselle ja Tolvanen nokittaa siitä numerot 4-1. Slovenia ottaa jälleen tutun aseen käyttöön, eli pistää keskialueen tukkuun. Merellä antaa hienon passin ja olipa todella komea maali. Jälleen jo Teräväinen omalla paikallaan ja näkee hienosti nuo tilanteet ja sinne menee. Kyllä Teuvo Teräväinen on mielettömässä laakissa tällä hetkellä, kun Suomi menee jo 6-1 johtoon. Slovenia on pistetty polvilleen aivan täydellisesti ja joukkueella kyllä kestää varmasti iät ja ajat. Ja Tolvanen räppää Kypärätempun siitä huolta, ettei sellaista tule, vaan tulisiko se sitten alivoima maali. Olehan sieltä! Jälleen Teräväinen tarjoaa ja nyt tulee sitten vuorostaan Nikolas Matipalo. Tuon viivalla jälleen tilaa ja lääni ja sinne peliä lähdetään pyörittämään. Matipalo odottelee valmiina sinne jälleen mailansa kanssa, sitten antaa Teräväinen jälleen. Kyllä tämä on melko pauhea. Hämeenaho keskustaan ja sitten hyvä chippi ja siellä on, kyllä! Tulee tuohon, levittää viivalle ja koska alkaa se tykki puhua, Teräväinen, Lehtonen ja siellä on! Suomen joukkueen kapteeni Mikko Lehtonen tällä Teräväisen syötöstä viimeinen ylivoimamaali. Siinä voisi kyllä vetääkin ehdottomasti ilman sen suurimpia murheita ja siellä on! Tämä mies ei ole varmasti tuttu, hän on nimittäin Örebroon Patrik Puistola, joka tässä tällä ensimmäisen kerran ja siellä on! Sitten 23 maalimies eli Tolvanen seuraavana, nyt Tolvanen pistähän sitten verkot Töttörölle ja Tolvanen! On ollut hieno kyllä katsella tämän kolmikon peliä, Saarijärvi ja Saarijärven tälle ja sieltä tulee ohjurista maalinustalta. Ja näin numerot ovat Suomelle 1-0. Sinne oikealle puolelle uudelleen. Sieltä käyttää Järvinen jälleen vahvaa. Hyvää nopeutta ja antaa kertaa kaikkisen hienon passin. Ja katsokaa kun tämä kaveri puhaltaa. Olet lukenut Suomen ylivoimakuviot kyllä. Vetopaikkoja ei vieläkään löydy, mutta kärsivällisyyttä tuntuu löytyvän. Schweiman torjuu! Ja sitten seuraava paikka tulee ja kiekko on repussa. Ja sitten Lehtonen jälleen malttia ja rauhaa on Suomen pelissä. Yhdysvallat on ollut ja on yllättävän passiivinen tällä hetkellä. Lehtonen tulee keskustaan, Teräväinen ja antaa Eeron syötön ja siellä lepää. Patrik Puistola lataa 4. maalinsa tässä turnauksessa.